tunne, kun nyt on hulluja huoneja käytännä. 100 varmaan valtaisia ovi. Nyt täällä on. Tää on 100 varmaan. Jotenkaan tonne kujaa. Kaikki ovet auki vaikka. Venä. Toi on tukittu tavaralla toi. Tää on rappukäytävä varmaan. Joo. Ei helvetti. Vähänkin vilkas mielikuvitus, niin sitä on kiljus ja paskas housu. Kyllä. Puurot hiutaleet. Otetaanko sen? Eeron remi. Ei. Mitä sitten kuva? Tää on pommisuoja. Niin on. Mä oon katsellut bändikämppää. Tuohan on kato akustiikkalevyä laitettu. Hullut on vittu oikeasta paikasta nyt.